EASHL Viitonen täällä tänään. Onnistui Köselle. Teikö se jo? No, periaatteessa joo. Täällä on paikalla 4 äijää. Itse asiassa, eikö nämä samat kuin edellisellä kerralla myöskin? Pitäisikö katsoa tähän alkuun vähän tilastoja kuitenkin? Toi näyttää, että... Oho, täällä ollaan jo kutosdivarissa. Mitäs ihme? Viimeiset 10 peliä 8-2. Minä en kyllä niissä peleissä ole ollut. Ja tää on niinku ihan uusi divarikin, joo. Sen kunniaksi nyt täällä ollaan hetki jo odoteltu, mutta nyt saa Lindeli Esa hakea. No niin, sit mennään. Tuleeko se? No niin. Aika saman tapasta. Sveitsiläisiä. Mulla saattaa olla aika suuri viive. Lähetään jos. No joo, se on semmoista tuurin kauppaa. No mikä paita pitäis laittaa? Ei ainakaan se pikkupoikia. Pistä hihaa ton paita. Se. Vaimari. Onko viivettä? Ei oo. Selvä. Armi. Hei nyt sitten voitais joo. Koittaa pelata yhteen. Lähe vaan heittää. Oi! Mikä tuuletus taas? Kuka mua tuli halaamaan? Baltiksi. Mitä meni? Joo. Tiesit mikä oli suomennos? Mitä heille? Tuliko tänne vahingos? Mene, juokse. Juokse. Tellestä maali. Noin ei tehä maalia. Mikä toi on? Tällä. Hei. Mitä? Mikä se oli? Se oli Juho. Tämä tulee minne. Okei. Voin kuvitella, että osaan nimeenkin. Heite. Lätty. Se on huonoa tapasta, jos siihen... Tuu puolustaa. Tää voi mä hyökkää oikeesti kaavi aloituksia. Mul hyvii tärppei siinä. Molemmat liittyy syöttämiseen. Et siinäs näet. Joukkuepelissä pitäis lukkee, että liian hyvät jerryt. Se oli viivan näille pieniä. Hieno. Hieno. Oi, ehi jo, todellis. No, ei, miksi olit siinä edessä, olis mennyt? Näitkö mikä jättösyöttö muuten? Kato nuo värit. Joo. No niin, hieno. Katsotaan kolmas syöttö. Siinä oli syöttökuvio. Eikö toinen syöttö? Joo. Siis. Näytti ihan legit maalilta kyllä. Se oli mun mielestä... Se oli varmaan yksi realistisimmista maaleista, mitä mä oon NRS ikinä nähnyt. Niin. Nyt ei ainakaan voi valittaa, että saatana mun kyllä. Oi. Hyvä. Oi. Kyllä täältä ehtii. Mitä? Tos 50 sekuntia, niin helvetti on taas kiinni. Aivan portittuva tauko. Pistäpä vaan. Ei mene. Joi. Yhkö tosta ois kääntänyt rystylytä. Ois pitänyt. Mun pitäis lopettaa varmaan kannusta. Varmaan menis. Älä vaan. No. Se on. Nyt menee kyllä jo vähän. Tähän. Liian hienoks. Jaha, taas. Nyt alkaa jo... Tää on ennennäkemätöntä. Tää on ennennäkemätöntä, kyllä. Kyllä on niinku... Koko peli se ei oo varmaan ikinä ollu... Onko tää on perkeli? Häm... Oi! Mähäkki... Ne! Sano! No! Sisään! Se on sen... Ramo!
Se oli melkein perillä. No, joi. Lidelle. Kuka vaan tuli halimaan? Sano. Jaa. Tää tarkoittaa, että tää meidän suhde on ohi. Ei. Pettämistä. Meillä on pitänyt hyvin tää peli. Oho. Hei, Remo. Remo taso on kyllä laskenut. Jaa, se oli siinä. Toinen. Ainoa negatiivinen pitkä kiekko. Mulla on yleensä niinku, että mä ottaisin mukaan liikaa jäähyjä. Se on ennennäkemätön. Lisää. Hyvä, oi, Remo! Oi, nyt kyllä laukaisi. Nyt ainoa. Pitää Remoille sitä maalia koko peliä. Remo, ei kun puhutaan pois mulle ikistä. Oliko Remon syöttö? Oli. Se oli. Se on hyvä syöttelemään. Botti! Oliko toikin Remo? Ei, se oli botti. Botti alkaa heittää settiä ja kohtelee sitä statseista. Tämä on vähän erikoinen peli niinku meijängiltä. No kyllä ne tulokset, tai siis että yhteinen historia näkyy selkeästi. Alkaa näkyä. Oho, mikä, mitäs nyt? Ei, ei se on Lind. Uhu. Jaa. Siinä on, anna sadalla. Ei. Jattu. On tää kyllä aika. Ok, botti, ok. Botti, mitä helvettiä? Mitä nyt? Taas. Vittu. Että alkoi liitte löytymään tää mun hukka. Remo. Oh. Mitä ei miten toi meni? Mä en tiedä mukaisin ton tilanteen. Mä saan highlightin. Tottahan toki. Mitäs muuta? Joo. Hieno. Tämäkin. Tätä viimeistä mä ees nähdy. Tää oli tämmönen vähän erikoinen. Juusta. Aha, toinen highlight. Nyt on kyllä Lindeliä sataas noussut sieltä. Oho. Tää on nyt on kyllä konemaista meininkiä jo. Täällä kutosdivarissa. Oi, Lindel tuli ja antoi hali. Ihanaa. Varataan huone. Kaikki ovat tervetulleita sinne. Mitä enemmän väkeä sitä paremmin. Mikä? Tää on ihan järkyttävää. Reftis saadaan leisti. Hyvä matsi. Oli tämä joo, kyllä. Tää oli komea matsi. No mitä ilvi? Nyt on pakko itekin mennä näkemään. Tää on kaksi ekstra maalia vielä tohon. 4+4 ja 6 taklausta. On se biisti. Työmies. Milläköhän perusteella tuo puntti oli kakkonen ja sada oli kolmonen? Niin en tiedä, mutta Remulla taisi kyllä äskeisessä pelissä niin aika monen lohi allas pudota tuolta niskasta, kun niitä maali. Nyt oli hyvä johtaja. Mitä helvettiä, me ollaan saatu saman levusin nyt. Joo, mä oon se itekin. Niillä ei oo sentteri. Joo, tää on kyllä aika hankala. Nyt tulee vaikea aloittaa. Viive. Samanlaista peliä. Viive. Onko? On. Lähtekää. Nopeasti. Lähittekö? Joo. No. Joo, voi. Ei tullu häviä. Ei tullu. Eipä tullu. Tää on ihan ovela taktiikka. Mulle ei sovi tää päin. Taas on sada kapteeni. Niin ja sit se myös menee siihen, että jos tulee enemmän matseja, niin porukka alkaa vähän väsähtää täällä. Joo, niin ja... Joo, nää matsitkin, niin nää on aika pitkiä. No, sitten... ne on kyllä pitempiä ainakin kuin 15 PS3-osalla. Niinku ihan, niin. Oli sitten Hutti tai EAS, niin matsit on pidempi. Ja mä olin tossa Vantaimeria kattoo. Joo, niillä on minä siellä pakistossa. Juu, vähän Remo syöttö. Pistä okei, Remo. Se oli lätty. Oli mieleen aika hyvä Jerry tosta, kun siinä viime pelissä tuli sanottu, että Lindelille pitäisi semmonen sääntö pistää, että se ei saa punaavia, vaan sinne punaavi vaan ylittää, niin se varmaan laittaisi toisessa erässä vaan silleen sen kuvakulma, että vaihtaisi silleen, että se vaihtaisi.
tiedätte mitä tarkoitan. Joo. Niin. Eli taklaus pohjasta. Okei. Nyt tuli kyllä peltoset mielessä. Hyvä. No, älä koske. Sua koske. Okei. Remo. No. Ei olisi pitänyt antaa Remon tehdä sitä yhtä maalia, nyt joo. Remo nyt maan pinnalla. Ihan oli peltosista kyse. Meillä on tullut Remon syöttötaito kaikille. No niin, Remo iski. Naisia. Se on voima hyökkälä aika jännä, kun se, sille, se vaan sille hippaa sen, niin se lähtee jäähyys siitä. Ei jää. Rebound taktiikka. Botti. Ei kama. Remo syndrom. Löyks joku sua? Mitä? Kuule, täällä ei muit juoppualaisia hakata. Helvetti. Ei sada oo juoppo. Juoppo. Sä sanot juoppalaisia. Juoppualaisia. Ja mitä mä nyt? Puhdas taklaus, älkää painata nappia. Mitä? Sun on pakko nyt voittaa aloitus. Oi oi, se on vaan pehokas se kuvio. Remo tuli halaamaan. Juu. Mitä muuta se jos on? Ei kun... Remo on meidän kapteeni, se pitää joukkueen henkeä pystyssä. Juu, kyllä mä oon lähellä. Vettu maalin kulma. Oi. Työrumaa. Mistä meni? Längis. Pujut. Ja Linne Liesel on taas 2-2. Pels. Otatko se tolppa ja meni yli maalista vai? 2-2. Pelaamista. On tää kyllä tasaan. Mut on muka liikaa jää. Tää on kyllä todella tasaiset nää statsit. No, lisää. Hyvä, hieno. Oi. Oh. Jano. Alimpana. Komia jättöre mulle tosta tuli. Joltain. Paina. Se keskellä. Joo. Oi. Baby, kyllä. Kärjistetty muoto. Ja taas mennään. Eikä. Älä sano niille mitään. Okay. Ei me. Ei vaan. Naikkonsi torju. Toi oli kyllä vähän kummallinen tilanne. Just siinä viivan päällä sattui pysäyttää. Mitä se on tehnyt? Pitkistä kiekoista. Taklaus. Ei pistänyt. Just tossa kohtaa tuo pakki on kyllä ollut parhaimmillaan tänään. Se syöttää melkein huonommin mitä Remo. Heppä maali. Oi. Hei mä. Kato. Yes, ihanaa. No tuli kyllä nopee veivi. Mitä sä teit tuu? Niin se peli vaan tässä kääntyi. Kolmannen erän puoliväliin tultais me oltiin tehty jo 3 maalia. Nyt tulee taas tuo huikee potin syöttö. Sato vedä suoraan, älä syötä näin. Sinun niin 4 aina kun haluaa. Noniin, mihin? Kyllä joku ongelma. Miten se on aina boksi? Blokki? Vedä vaikka soolla tähän loppuun. Ui peliksi. Se olis tehnyt maali, jos en sorjata. Hyvä peli. Molemmat olivat kyllä aikana. Aloitusta. Meille ihan mukavasti. Joo, aloitus kyllä semmoista perustasoa. Mä luulin, että mä pelasin huonosti. Se on taas se Lindeli siellä. No. Vaikka mä otinkin 8 minuuttia jää. Tää Lindelin tilastot aina niin kirjavaa katsottavaa. Kaikkea löytyy, mitä vaan voi täällä. Maaleja, syöttöjä, plussaa, laukauksia.
rangaistusminuuttia ja taklauksia ja ylivoimamaalikin vielä päälle. Remo, jos katsoo tuolta seuran jäsenet ja rangaistusminuutit. Voisi käydä nyt kyllä. Vois saada. Tää oli ihan hyvä jakso. Oli joo. Pelillisesti paras niin, varmaan. Oli, oli. Ehkä se kakkososa oli kyllä Jerryltään kyllä paras. Joo, jokaisessa tuli jotain uutta mukavaa. Joo, rangaistusminuutit. 117. Mä lasken sulle kurinalaisuuden tästä. 5,3 jäi per peli. Sanoisin, että 36 olisi kurinalaisuuden arvo nyt tässä paikassa. Mut joo, mitäs tää oli osa vitonen? Onko loppusanoja? Hei hei. Näemme ensi kerralla. Muistakaa tilata. Lörtsy. No niin, Remo iski. Naisia.